Sitten vielä D ja E kohta, eli D-kohdassa integroidaan funktio k, joka on muotoa 3x kertaa neliöjuuri x toiseen plus 4. X toiseen plus 4 on aina epänegatiivinen, itse asiassa vähintään 4, jolloin mitään määrittelyehto-ongelmaa meillä ei ole. Mutta semmoinen pieni ongelma tässä on, että taas näyttäisi, että kyseessä olisi tulo, jota pitäisi osata integroida, mutta sillehän ei ollut mitään sääntöä, jolloin olisi pakko keksiä joku muu vaihtoehto, ja nyt se yhdistetyn funktion derivaatan tunnistaminen osoittautuu hirveän mukavaksi. Jolloinka, mitä meillä on? Meillä on x toiseen plus 4 neliöjuuri. No, sehän on sama asia kuin potenssiin puoli. Jolloinka meillä on selvästikin sisäfunktio x toiseen plus 4. No silloin sen derivaatta pitäisi saada näkyviin. No x toiseen plus 4 derivaattahan on 2x. No koska tämä x täällä jo on, niin me voidaan hyvin tähän kirjoittaa sisäfunktion derivaatta näkyviin. Se on 2x. No mitä meillä on jäänyt? Niin meillä on jäänyt toi 3. Ja sitten kun me toi 2 tonne keksittiin, niin sen käänteisluku puolikas laitetaan korjauskertoimeksi, jolloin itse asiassa meillä on tuossa nyt 3/2 kertaa x toiseen plus 4 potenssiin puoli kertaa se sisäfunktion derivaatta, josta on oikein tähän perinteiseen järjestykseen kirjoittaa. Ja nyt meidän eksponentti on puolikas, no koska se siinä derivoitaessa on pienentynyt 1, niin se alkuperäisen funktion, tässä tapauksessa tämän funktion integraalifunktion eksponentinhan on pitänyt olla siis 3/2. Ja se on lentänyt derivoidessa eteen, no sehän töröttää täällä edessä, jolloin itse asiassa tässä kaikki oliot liittyy tähän yhdistetyn funktion derivaattafunktioon, jolloin me tiedetään, että tämän integraalifunktio on x toiseen plus 4 potenssiin 3/2 plus se integroimisvakio c. No sit noi murtopotenssit ei ole vastauksessa kyllä hirveän kivoja, jolloin me osataan muokata tota lauseketta. Sehän on sama kuin x toiseen plus 4. Siinä on se potenssiin 1, ja sitten sinne jää lisäksi kertaa potenssiin puoli. No sehän oli sama kuin neliöjuuri. Jolloin vastaus on tässä. No sitten tehdään vielä toi viimeinen E-kohta, jossa integroitavana oli x toiseen kertaa e-potenssiin x kolmanteen. No taas on tulo, ei ole kiva, jolloin yritetään tunnistaa taas sisäfunktio, ja nythän se meidän sisäfunktio löytyy täältä, eli x kolmanteen. No sen derivaatta pitäisi saada näkyviin. No sen derivaatta on 3x toiseen. No x toiseen on jo kertoimena, jolloin tilanne on hyvä, koska vakioita me pystytään sinne taikomaan lisää. Jolloin sisäfunktion derivaatta oli 3x toiseen. No kun me 3 sinne laitettiin, niin sen käänteisluku tulee korjauskertoimeksi 1/3. Ja nyt me tiedetään, että se mikä on pitänyt derivoida, että on saatu tämmöistä, on
toi funktio e-potenssiin x kolmanteen ja sitten sinne jäi toi korjauskerroin 1/3 eteen. Plus sitten se integroimisvakio c, jonka voi myös ilmoittaa, että c kuuluu reaalilukujen joukkoon. Miksi näin? Niin sen takia, että e-potenssiin xn derivaatta on se itse, jolloinka nyt jos me tää varoiksi vielä tarkistettaisiin, eli derivoidaan tämä meidän kandidaatti ja varmistutaan nyt siitä, että putkeen meni, niin e-potenssiin x kolmanteen, niin se on yhdistetty funktio. Ensiksi tulee ulkofunktion derivaatta sisäfunktion arvolla, eli se tyyppi itse. Ja nyt koska siellä xn paikalla oli x kolmanteen, niin sen derivaatta tulee vielä kertoimeksi perään. Ja sen derivaattahan on 0. Ja nyt 1/3 kertaa 3 on 1, eli saadaan tosiaankin x toiseen kertaa e-potenssiin x kolmanteen, jolloin sehän oli se, mistä lähettiin, niin se varmentaa sen, että homma meni niin kuin pitikin.